5 minuuttia lyhyt aika. En malta nyt olla kuitenkaan palaamatta tuohon eiliseen päivään, koska edustan täällä nyt sosiaalityöntekijää ja hyvin ruohonjuuritasoista työntekijää, eli ihan teen siellä niitä arkisia askareita meidän asiakkaiden kanssa ja toivottavasti myös heidän hyväksi ja toivottavasti myös yhdessä heidän kanssaan. Mutta kun harvoin on koulutuspäivä, missä niin kuin nauraa itsensä kippuraan, kun se päivä päättyy niin hauskasti, ja sieltä tuli tämmöinen ajatus, että puhuja, eli viimeinen tämä henkilö, jonka nimeä nyt tässä muistamat kynnyksen, Sanni Purhonen esitti, että sosiaalityöntekijä on hänelle ikään kuin avaruusolio. Niin tässä te näette nyt avaruusolion, ja minä yritän nyt laskeutua sitten sinne ihan maan pinnalle. Nämä päivät on herättänyt monenlaisia ajatuksia. Tämä aamupäivä on varsinkin tuonut esille sen yhden tärkeän näkökulman, mikä tuli tästä Talentian kyselystä esille. Kun eilistä päivää kuunteli, niin sitä meni vähän niin kuin kasaan tuolla pöydän ääressä, että niinpä niin, että nämä kaikki palvelut ja niihin liittyvät puutteet, epäkohdat, kritiikkiä siitä, että ei osaa tai ei keskustella, niin tuli vähän sellainen olo, että niin, että minä sosiaalityöntekijä Leena siellä sitten omalla nimelläni näitä päätöksiä teen ja otan vastuun siitä, että minkälaisen palvelun minun asiakkaani saavat. Ja 8 muuta kollegaa Tampereella ja lähikunnissakin meillä on iloisesti vammaispalvelun sosiaalityöntekijöitä, jotka teemme verkostossa työtä. Ja tuli vähän semmoinen olo, että niin mä en siis osaako mitään, eikö minulla ole tietoa, teen jopa laittomuuksia. Ja siitä syystä minusta on erittäin tärkeää, että tänne tuotiin nyt esille tämä nimenomaan vammaispalvelun sosiaalityötä tai sosiaalialalla olevien ihmisten kysely, koska olemmehan me vammaispalveluiden neuvottelupäivillä, niin on ihan tärkeää, että se sosiaalityö nostetaan siellä esille ja että miksi sitä tehdään. Ja myös sitä näkökulmaa, mitä tuotiin esiin, pidän erittäin tärkeänä, että ei me oikeasti olla eri puolella maata tai siellä avaruudessa tai eri puolella pöytää, vaikka se siltä varmasti niin kuin käyttäjän näkökulmasta välillä tuntuu. Me ollaan siellä puu ja kuoren välissä, niin kuin joku eilisen päivän aikanakin kommentoi. Että siellä on niitä eettisiä kysymyksiä, ja minusta on erittäin tärkeää, että ne nostettiin nyt tähän esille. Koska sitä eettistä painantaa me teemme siellä päivittäin, varsinkin kun tässä kuunteli näitä ikään liittyviä puheenvuoroja, niin sitähän se arki on, että me mietitään, että sinne hakemus on keppi mummulta, jolla on vähän verenpainetta ja vähän tasapaino heikko, eikä oikein kuule ja ihan pikkusen voi olla ehkä vähän sitä näönkin ongelmaa, niin kyllä sitä rajapintaa työtä siellä tehdään ihan päivittäin ja se on erittäin haasteellista. Ja siihen, niin kuin nyt mietitään tätä tulevaa lainsäädäntöä, niin kuin tässä todettiin, että varmasti sieltä ei tule meille yksityiskohtaisia ohjeita, että mitäs minä teen tämän keppi mummon kanssa, jolla on vähän verenpainetta ja hän ei kuule. Niin niitä ohjeitahan me emme tule sinne saamaan. Mutta jotakin selkeyttä tämän lain ensisijaisuus- ja toissijaisuustulkinnan kanssa toivotaan, että saisimme sinne kentälle. Kun mietin meidän Pirkanmaan sote-työryhmää, siellä on erilaisia alatyöryhmiä, joissa yhdessä olen onnistunut saamaan jalkani sinne oven väliin. Siellä kerättiin tämmöisiä epäkohtia, että mitkä tähän vammaispalveluihin liittyy. Niin kyllä sielläkin nousi, ja siellä on siis järjestöjen tahoja, siellä on vammaisneuvoston edustaja, siellä on kuntien edustajia, sairaanhoitopiiristä edustajia, niin siis minua ei yllättänyt yhtään, kun luin niitä tuloksia. Eli siellä tulee tämä ikä- ja vammaisuuskysymys nostettiin ihan todella esille, että se on hankala. Se on hankalaa siellä käytännössä toteuttaa. Toinen oli sitten se, että miten me tulkitaan näitä lakien ensisijaisuuksia ja toissijaisuuksia. Miten tämä uusi sosiaalihuoltolaki on rantautunut ja kuten tuossa aamupäivällä
todettiin, niin sekään tulos toisaalta minua ei rivityöntekijänä yhtään hämmästyttänyt. Se, että se ei niin kuin vielä näy missään, että sosiaalihuoltolaki on kuitenkin se ensisijainen laki, ja nyt tässä uudessa tulevassa lainsäädännössä jään jännityksellä odottamaan, että miten sitä siellä vielä korostetaan meille sinne kentälle. Ihan käytännön elämästä, niin huolenaiheena minulla henkilökohtaisesti, nyt täällä on puhuttu iästä, minä nostan kuitenkin lapset ja nuoret sieltä esiin. Koska meidän asiakkuudethan on pitkiä, ne alkaa sieltä lapsesta, voidaan tulla keski-ikäisenä meidän asiaksi, voidaan tulla siellä ikäihmispuolella, mutta sitten kun meillä on lapset ja nuoret, niin tämä sosiaalihuoltolain hyvät ajatukset sieltä, että meidän lapsiperheitä tuetaan ja sieltä saadaan siihen arjen tukeen, niin kas kummaan. Olen kuullut tällaisen kommentin ihan, että no kun on linjattu, että jos sinä on sinun lapsiperheet, siis haluaa lapsiperheiden kotipalvelua tai tehostettua perhetyötä esimerkiksi, no kun se on kehitysvammainen, niin ei se kuulu niin kuin meille, siis sinne jonnekin sosiaalihuoltolain mukaisiin palveluihin, että kilautetaan kaverille vammaispalveluihin. No me sanotaan, että no ei me niin kuin nyt ole, että ne ihan sieltä teiltä nyt pitäisi tulla se normaali tuki niin kuin mikä perheelle annetaan, että perhe jaksaa tässä vaikeassa elämäntilanteessa. Eli tämä on niin kuin sitä arkea, että joutuu koko ajan niin kuin miettimään, että miten meidän ihmiset varmaan ovat siellä hyvinkin sekavassa tilassa, kun ei tiedetä, että miltä luukulta niitä palveluita sitten saadaan. Sitten se, mikä minulle tässä on noussut esiin, on tämä, että täällä on viitattu siihen osaamiseen. Ja sitähän me voidaan käsitellä monella tapaa. Ja omassa työssäni ajattelen, että vammaispalvelun sosiaalityöntekijänä minun tarvitsisi ihan hirveän paljon niin kuin tietää asioita ja osata. Ja osata se koko palveluverkko ja niistä erilaisista vammoista ja sairauksista. No enhän minä osaa sitä. Se on niin kuin jo tähän ikään nähden niin kuin nähty, että en minä voi olla kaikki tietävä. Mutta se, että tässä kohden, kun me mennään sinne sote-maakuntaan ja siellä puhutaan tästä monialaisuudesta ja monipalvelutuottajuudesta ja siellä puhutaan kolmannesta sektorista, onhan ne meidän käytettävissä jo tänä päivänä. Mulla on hyviä esimerkkejä tuolta omasta työalueesta. Mä teen vähän semmoista erikoisempaa työtä Tampereen kaupungilla kuurosokeitten ja viittomakielisten asiakkaiden kanssa, ja siksikin iloitsen siitä, että uudessa laissa tämä kommunikaatio korostuu. Se korostuu myös monien muiden asiakasryhmien, esimerkiksi kehitysvammaisten kohdalla hyvinkin paljon. Mutta siis siitä hyvästä esimerkistä, niin eihän minä kuurosokeudesta tiedä yhtään mitään, mutta meillä on alueella kuurosokeitten aluesihteeri, hänellä on tosin toisenlainen titteli tänä päivänä, mutta sillä ei ole merkitystä. Ja minulla on siellä käytössä näkövammaisten järjestöihmisiä. Eli meillä on tämä järjestöverkosto, josta me saadaan sitä ammatillista niin kuin tukea ja apua. Että ei aina tarvitse ajatella, että he ovat siellä pöydän toisella puolella, vaan se, että otetaan heitä niin kuin siihen toki asiakkaan luvalla niin kuin yhteiseen verkostoon. Eli lähdetään yhdessä sinne vaikka asiakasta tapaamaan tai pyydetään toimistolle. Sitä kautta se tieto niin kuin lisääntyy. Ja nyt kun me mennään tuonne maakuntiin ja jos meitä jotenkin siellä porrastetaan ja hajautetaan. Nämähän on tietysti rivisosiaalityöntekijälle hieman hämäriä niin kuin visioita vielä tässä kohden, mutta kuitenkin mä ajattelin, että se semmoinen toivon, että tämä vammaispalvelun sosiaalityö ja se osaaminen, mitä meillä jo nyt kunnissa on, niin että se ei nyt ainakaan katoaisi sieltä, vaan että sitä vahvistettaisiin. Ja sitten, että tämä yhdessä tekeminen ja tämän sosiaalihuoltolain kirkastuminen vielä siellä sitten vahventuu. Että tämmöisillä ajatuksilla olen tässä kohden liikkeellä, ja kuten sanoin, niin erityisesti nuo nuoret ja lapset kannattaa pitää täällä kuvioissa mukana, ja se semmoinen normaali arjen ja perheen tukeminen, niin sen näen tosi tärkeänä. Ja myös niinkin päin, että jos perheessä on vanhempi tai vanhemmat ovat jollakin tavoin vammaispalveluiden asiakkaita, että muistamme sen asian niin kuin niinkin päin, että
tuetaan sitä perhettä kaikin tavoin, myös niitä aikuisia. Ja silloinhan tietenkin on henkilökohtainen apu on siinä kovinkin isossa roolissa. Ja sitten tähän kommunikaatioon en malta olla sanomatta, että se on tärkeä asia siinä mielessä, että omassa työssäni huomaan esimerkiksi viittomakielisten asiakkaiden palveluissa, että niitä on kovin vähän suoraan palveluita saatavilla. Että Tampereella, jos miettii, että asiakkaalla on päihde- ja mielenterveysongelmia tai tulee iän myötä muistisairautta, niin mitä sitten tehdään? Tässä on ehkä hyvä lopettaa tähän tämän rakenteellisen sosiaalityön ajatukseen vielä, että ehkä se oli sitten semmoinen pieni rakente, kun sitä ei niin kuin kauheasti ole nyt niin kuin tuon tutkimuksen mukaan, niin kuin ei oikein tiedetä, että mitä se on ja miten sitä tulisi tehdä, mutta jos mä ymmärsin sitä jotain, niin jotain vaikuttamistyötähän se pitäisi olla, tai sitä, että sitä omaa osaamista jaetaan, niin tuli puhelinsoitto meidän geriatriselta poliklinikalta, kysyttiin siis ihan neuvoa, että mistä tilataan tulkki, kun on tulossa sinne kuurosokea, vieläpä taktiiliviittoja ilmeisesti, en nyt tarkemmin kysynyt sitä asiaa. Mutta sanoin, että joo, ja sitten on tulossa muistitesti. No mä kysyin, että no mitenkäs te aiotte sen muistitestin sitten tehdä? Ja no he tulkin sinne. Mä sanoin, että se on hyvä asia, mutta oletteko ottanut huomioon, että on olemassa myös niin kuin muistitestejä, jotka on jo suunnattu viittomakielisille ihmisille, ja kuurosokeudesta on tehty erilaisia toimintakyvyn mittareita. Ja sitten mä olin kauhean tyytyväinen siellä hykertelin, meni kollegallekin sanoa, että hei, mä sain nyt vaikuttaa tähän. Että sen ei oikeasti tiennyt siellä päässä, vaikka siellä tiedän, että sinne on tietoa viety aikaisemminkin. Mutta ehkä se joskus se sosiaalityö on ihan tämmöistä tosi pientä puhelinsoiton varossa olevaa vaikuttamistyötä. Aika. Sitten mä pyydän Reijan tänne käyttämään sen käyttäjien puheenvuoro, ja Vieno Kaino toive, että se olisi se 5 minuuttia. 5 minuuttia? Ohjelman mukaan. Joo, päivää. Mä puhuisin tietysti täällä teille vaikka puoli tuntia, mutta aloitetaan siitä, että tämä uudistettu laki vammaisille henkilöille, joka ei perustu diagnooseihin tai vamman syntytapaan tai toiminnan pysyvistä rajoituksista johtuvaan oleelliseen haittaan arkielämän toiminnoissa ja siitä johtuviin palvelutarpeisiin, on erittäin tervetullut todellista yhdenvertaisuutta ajatellen. Olen sitä mieltä, että ongelmista huolimatta kehitysvammalaki ja vammaispalvelulaki pitää nyt vihdoinkin ihan oikeasti saada yhteen. Tästä, kuuluuko vanhukset sinne vai eivät, niin tulee mieleen se asia, että erityislainsäädäntö mun mielestäni on jakautunut jotenkin kummallisesti. Jos silloin, kun vanhuspalvelulakia tehtiin, olisikin tehty hoivalaki ja nykyisestä vammaispalvelulaista olisi tehty aktiivisen toiminnan laki, meillä ei niitä ongelmia olisi. Nyt on. Toisaalta se, kenelle vammaispalvelulain mukaan palveluja annetaan, niin pysyvästi vammaisille henkilöille ja nimenomaan lapsille, nuorille ja työikäisille, he ovat mun mielestäni kuitenkin ensisijaisia. Koska jos he ovat vammaisia, niin heidän koko elämän historiansa tai valtaosa siitä on osa vammaisuuden kanssa toimimista ja elämistä. Ja se on saattanut myös vaikuttaa siihen, miten elämän kokonaisuus muotoutuu. Vanhoilla henkilöillä se on ihan se elämän loppuvaihe ja usein myös niin, että se on elämän hoiva- ja hoitovaihe, joka vammaispalvelulain toteuttamisen puolesta ei pitäisi olla olemassa nyt ehkä vaikeasti kehitysvammaisia lukuun ottamatta. No se, mitä mä niin kuin mietin tässä, niin
on se, että erityislait pitäisi toteuttaa vain silloin, kun yleislait eivät kykene sitä tekemään. Ne eivät ole sopivia, riittäviä tai sen kokonaisuuden kannalta tarkoituksenmukaisia. Tämä loppuosa ainakin Jaanan papereista puuttui kokonaan, mutta minusta se on oleellinen, koska nyt kun me tehdään palvelusuunnitelmia ja luodaan niitä palvelukokonaisuuksia, niin jonkun tai joidenkin lakien pitäisi nivoa nämä asiat yhteen. Ja sitten se, mikä minusta on oleellisen tärkeää, täälläkin on puhuttu päivitetystä palvelusuunnitelmasta, se on tärkeä paperi, mutta sen lisäksi on tärkeää sosiaalityöntekijän ammattitaito, palvelujen sisällön, toteuttamistavan ja kohtuullisten mukaitusten rakentamisessa ja nimenomaan yhteistyössä vammaisen asiakkaan kanssa, eikä pohtien lääkäri- tai lääketieteellistä diagnoosia tai toimintakyvyn rajoituksia tai haittoja tai sitä, että onko tämä tasa-arvosta jonkun muun vammaisen kannalta. Yhdenvertaisuus ei todellakaan ole metrimitalla tai kilonpunnuksina annettuja palveluja. Palvelujen hakeminen ja toteutuminen tulisi olla mahdollisimman helppoa ilman turhaa byrokratiaa. Nykyisin sitä on liian paljon. Muutoksenhakua asiakkaan kannalta virheellisestä päätöksestä tulisi nopeuttaa ja yksinkertaistaa. Esimerkiksi niin, että päätöksenteon jälkeen viranomaispäätöksestä voisi suoraan valittaa tai hakea muutoksenhakua hallinto-oikeudesta. Koska tämä kuvio on niin pitkä, että jos on tarkoitus saada välttämättömiä palveluja ja palveluja, jotka luovat ja mahdollistavat tämän elämän arjen sujumisen, niin se homma ei pelaa. Kiitoksia. Mahtavaa, Reija. Sä pysyit ajassa. Meillä eilen sujuu toi ruokailu niin hyvin, että mä uskon, että se sujuu tänäänkin hyvin. Niin mä uskallan rohkenen pikkusen varastaa teidän lounastauosta, mutta me otetaan nyt kuitenkin vielä niitä yleisökysymyksiä ja sitten vielä katsotaan vielä seinä ja sitten mä vielä sanon jotain ennen kuin pääsette syömään, mutta olkaapa hyvä yleisö. Hei, ei teillä niin nälkä ole. Nyt, jos ei käsiä nousi, niin sitten Sanna, katso seinää. Selvä, minä katson seinää. Itse asiassa kysymyksiä ei juurikaan ole. Täällä on joitakin kommentteja, joita mä voin täältä vaikkapa tiivistää. Referoi. Mä referoin, joo. Joissain kommenteissa huomioitiin tai puhuttiin tästä sosiaalihuoltolaista, nimenomaan just siitä, että se... Sen soveltamisen pitäisi enemmän ohjata ja toisaalta siitä tärkeästä näkökulmasta, että sosiaalihuoltolain mukaisten palvelujen käyttämiseen liittyy oleellisesti asiakasmaksut ja niin kauan kun asiakasmaksuista ei tiedetä, niin on vaikea sitten ottaa kantaa siihen, että mikä kenenkin etua parhaiten toteuttaa. Toinen semmoinen, mikä on noussut täällä esille joissain kommenteissa, on tämä LAPE-hankkeen yhteys vammaislainsäädäntöön ja vammaisiin lapsiin ylipäätään. Eli todetaan, että vammaiset lapset ja nuoret pitäisi ottaa huomioon LAPE-valmistelussa, ja näinhän ei ole hirveän laajasti tapahtunut. Yritetty on. Jep. Kyllä. Onko nyt, haluaako joku nostaa nyt käden? Minun sokea silmäni ei näe etteinen käsi. Tämä on ollut tavattoman mielenkiintoinen aamupäivä. En malta olla palaamatta siihen ihan ensimmäiseen päivisainioon niihin lukuihin, paitsi että hän kertoi, että niitä toimintarajoitteisia ihmisiä on se vähän se 400-500 000 ehkä. Mutta sitten yksi luku, jonka hän kertoi, niin oli se, kun ihmisistä oli kysytty sitä, että kuinka iso osa näistä ihmisistä tarvitsee apua. Ja siellä olisi noin 30%, ja sitten siellä oli noin 10% ihmisiä, jotka olisi tarvinnut, mutta ne ei saa sitä apua. Että jos ajattelisi, että tuosta
tämä on ihan karkea laskutoimitusta, että jos se 400 000 ihmistä, jos siitä 30-40% on sellaisia, jotka tarvitsee apua, niin se tarkoittaa noin 160 000 ihmistä. Eli jostain sen tyyppisestä ryhmästähän me oikeastaan ollaan tämä koko aamu, kokoisesta ryhmästä ollaan oikeastaan tämä aamupäivä keskusteltu. Ja se, että inhimillisesti ottaen, se on niin, ja perus- ja ihmisoikeudet myös huomioon ottaa, että jos ihminen tarvitsee apua, niin hänellähän pitäisi siihen oikeus olla siihen apuun. Mutta kun meillä ei sitten ihan niin paljon ole näissä värkeisvaraa tässä yhteiskunnassa, ja vielä tulevaisuudessa vielä vähemmän. Meillä on ne 60 miljoonaa, pitäisi vielä löytää jostakin ne säästöt, ja sotessa pitäisi säästää 3 miljardia ja näin, niin se varmaankin tarkoittaa sitä, että me emme pysty ainakaan vammaispalvelulain perusteella antamaan 160 000 ihmiselle apua tässä maassa. Ja jotta tämä homma hoituisi edes jotenkin oikeudenmukaisesti, niin meidän täytyy ruveta erilaisia systeemejä luomaan tähän yhteiskuntaan, että miten me sitä apua sitten jaamme. Että ainakin ne heikoimmassa asemassa olevat ihmiset tulisi jotenkin hoidettua. Ja siihen me tarvitaan paitsi sitä lainsäädäntöä, mitä me ollaan tänään nyt koitettu miettiä, miten se ikä siellä pelaa, miten pelaa se toimintakyky, miten nämä kaikki muuttujat täällä välissä. Ja sitten taas toisaalta me tarvitaan niitä sosiaalityöntekijöitä, jotka tekee sen rajapintatyön. Aivan miten toi Leena tuossa äsken sitä minusta hyvin kuvasi, että hän on viime kädessä se, joka joutuu sitä palveluarviointia tekemään ja tavallaan niin kuin miettimään sitä, että kuka niistä 160 000 on se, joka sen avun saa ja mistä saa ja minkälain perusteella vai saako ollenkaan. Ja sitten me tarvitaan vielä ne käyttäjät, eli se osallisuus, että sillä ihmisellä on oikeus siihen omaan elämään ja omaa elämää koskevaan päätöksentekoon ja häntä pitää sitten tässä myös kuulla. Ja hänen näkemystään siitä, että tarvitseeko hän sitä apua ja missä tarvitsee ja vieläpä se, että kenenkä hän toivoisi sen avun antavan ja missä muodossa. Ja kun me kaikki nämä palaset pannaan tästä yhteen, niin tänään on 2 kertaa sanottu, että tämä on sotku. Mutta tämä ei ole varmaan tämän maailman ainoa sotku. Mä oon jonkin verran joskus purjehtunut ja siellä aina opetettiin, että maailman yleisin merimiessolmu on sykerä. Niin se varmaan sitten tällä puolella on, että meillä näitä sotkuja riittää. Mutta niin kauan, kun meillä on tavallaan mielessä tietyt perusasiat, me muistetaan ne perus- ja ihmisoikeudet, meillä on oikea asenne, me emme nouse toisiaan vastaan, vaan niin kauan kun me jaksetaan ikään kuin yhdessä miettiä niitä ratkaisuja, että miten me mahdollisimman oikeudenmukaisesti jaettaisiin se niukkuus, mikä tässä yhteiskunnassa on. Ja me saataisiin vielä vakuutettua ne poliitikot sen lainsäädännön puolella, säätämisen puolella, että hekin ottaisi sen ne perus- ja ihmisoikeudet ja ne sen oikeudenmukaisuuden huomioon, niin se lopputulema ei voi olla ainakaan se huonoin vaihtoehto, mikä tästä seuraa. Mutta kyllä siitä väistämättä seuraa se, että meillä on ihan valtavasti työtä edessä ja meillä on ihan valtavasti niin kuin isoja niin kuin semmoisia eettisiäkin kysymyksiä edessä, että millä tavalla me ne tässä ratkaistaan, mutta meidän pitää vaan luottaa siihen, että kyllä me tästäkin selvitään. Ja nyt me mennään kohta perustarpeita hoitamaan, eli mennään syömään, mutta sitä ennen käyttäisillä assistentitiskillä hoitamassa sen kirja-asia. Kiitos.